Tästä valmisruuasta alkaa jonkunlainen matka. Nimittäin ruokamatka, joka on samalla myös matka luontoon. Ja nimenomaan ruokailun kautta nähtyyn luontoon. Nykyihmisen perspektiivistä. Acceptance over the years. Smooth peanut butter, siirappi, tumma siirappi, lime ja sitten vielä soija. Mulle tuli semmonen tosi hyvä idea. Mulle tuli semmonen tosi hyvä idea tuolla metsässä kävellessäni, että mihin suuntaan tämä kanava voisi mennä. Mitä niin kuin oikeasti mitä jaettavaa mulla on sillä suuremmin ajateltuna, laajemmin ajateltuna ehkä. Niin, ja sen samalla mä itsekin opin sitten lisää. Mut se missä mulla on jo aika paljon tietoa, mikä on mukavaa, helppoa ja minkä mä haluan jakaa ihmisille, niin on ruoka, ruoanlaitto. Ja se erikoinen perspektiivi, minkä mä oon löytänyt siihen asiaan, joka on tosi tosi toimiva mulla, niin mun mielestä se on varmaan inspiroiva myös jollekin, joka haluaa katsoa eri perspektiiveistä asioita. Vaikka just ruoan hankintaa ja ruoan laittoa ja sitten tietysti sitä ruoan nauttimista. Niin. Toi, se hyvä. Niin, mulla on siis niin sanotusti ilman mitään rajoituksia ja sen sellaista ruokavalio. Mutta mä oon kyllä vegaani. Se ei rajoita mua, mutta sen voisi ajatella niin kuin perinteisesti ajateltuun rajoitteena. Eli mulla ei ole mitään sellaista, että ei voi syödä valmisruokia tai jotain sellaista. Mutta mä tykkään kuunnella, miten mun mieli ja keho, maha, sielu. Mitäs muita on vielä? Mieli, keho, sielu. No, ehkä mä voin sen sielun nyt samoin niin kuin tavallaan tunnekehon kanssa. Toisaalta voi olla niin kuin tunteen, niin kuin että tunnekeho myös silleen on ravittu. Vaikka jotain lapsuuden herkkuu syö, niin sit siitä tulee niin kuin semmoinen sielullinen kokemus, mutta sit toisaalta se myös ravitsee tunnekehoa. Ja se on mielelle myös hyvä voi olla, ja sit se on myös yleensä fyysiselle hyvä. Mut. Tällä videolla varmaan sitten aloitetaan tää matka yhteinen. Niin sellaisen päivän, kun haluat tehdä vähän muuta työtä ja sen sellaista juttuun, niin voi hyvin mennä sillä, että sitten tänään on niin sanottu puolivalmisteinen. Mä haluaisin oikein kunnon vegaanista grilliruokatyyppistä herkkuruokaa, niin mä vähän teen tämmösen kollaasin. Katsokaa. Kastike. Ja muuruoka. Tän annoksen nimi on siis The Golden Meal. Tästä alkaa kullanarvoinen matka. Yhteinen. Kiitos